numerolle, eli numerolla F2, Timo ja Mika Jussilainen. Ja näin sitten tarkasti siellä pudotellaan tuolta rinnettä alaspäin ja haetaan jälleen kerran sitten tukea ja pitoa. Ja sitten ollaankin aika jyrkän näköisessä tilanteessa, eli nyt sitten perä ajoutui tuohon sivuun ja auto aivan poikittain keskelle mäkeä, joten tuo tilanne varmasti nyt sitten muuttuikin vähän vaikeammaksi. Ja koitetaan sitten löytää näköistä pitoa tuolta lousikon kautta. Ja näin sieltä sitten mönkii ja mönkii, mutta jälleen kerran sitten nämä liukas kallio tekee tehtäviä ja pakki on pakko hakea päälle ja pudottaa autoa uudelleen tuonne alas. Ja vähän uudenlainen linja. Ja no niin, sieltä nyt sitten esitään. Noin, hieno suoritus sieltä, se vaan tuli. Aplodien paikka jälleen kerran. Harri Heino. Tapiolan urheiluautoilijoista Toyota Land Cruiserilla. Ja tuonne. Menkää! Jakson alaosuudelle, jossa... Noin, mahtaakohan kumpihan voittaa. No niin, aplodien paikka. Ja siitä sitten sen jälkeen tänne liukkaaseen mäkeen, kun hän hakee sieltä nyt sitten enää parasta pitopaikkaa. Tämä on kyllä yksi niitä parhaita suorituksia tällä jaksolla, joka tähän päivään mennessä on täällä saatu seurata. Siitä sitten enää tänne laitaan ja kuinka täällä Annika nousee. Hienosti, todella upea. Aplodien paikka aina tuli. Katoreuna. Ja siitä sitten nämä Volvo kääntyy hyvin tuon pasuri ja siitä sitten vielä suoraan eteenpäin. Ihan ei ottanut katoreuna puuhun kiinni, mutta ei se kaukaa periaatteessa mennytkään ja näin. Reitille, kun tullaan tänne mäkeen ja sitten vielä ei mitenkään helpoin paikka ole selvitetty, nimittäin tästä pitäisi vielä selvitä tänne ylös ja meinasin juuri sanoa, että tuo ei välttämättä ole ihan oikea ratkaisu, kun yrittää päästä tänne oikeaan laitaan, siinä enemmänkin oikea ratkaisu on tuo pitää auto tuolla. Niitä ei saa laulukuoroa sitten niinku ampumallakaan. M1 on siis kysymyksessä Markus Bärroldi ja Jyrki Pesonen Tapiolan urheiluautoilijoista. Toyota käsillään ja näin sitten lapeammin kohtataan kuvitellakaan. Ja ei vaan meinaa nyt onnistua millään tuo. Ja pakille oli pakko siinä näköjään mennä. Ja sitten tänne mäkeen ja nyt sitten nämä minkälaiseen ratkaisuun siitä. Bärroldi päättyy, kun nämä lähdetään nousemaan tänne mäen kannelle. Ottaako tämän vasemman laidan? Tämä tehti oikean laidan ja se ei välttämättä sitten ole se paras
reitti, niin kuin tässä on nähty. Mutta sitten päätetty, että tänne hysykään vaikka mitä olisi ja siellä ollaan. Kari Jormalainen. Joten siinä nyt sitten nämä tulokset puolivälin paikkeilta ja tosiaan tuolla originaalissa on sitten jo lopputulokset saatu valmiiksi, kun tänne nelospisteelle valmistautuu parhaillaan M8 numerolla Mika Valkonen, Ari Kuutvuori, Luumäen urheiluautoilijoista. Ja täällä pojat parhaillaan pistelevät veitä piukkaan ja käsineitä käteen ja näin lähdetään sitten tähän nelospisteelle. Ja lähdetäänpä nyt sitten seuraamaan minkälaista suoritusta täällä tehdään tällä kertaa näiden herrojen toimesta. Siis Mika Valkonen, Ari Kuutvuori lähtee siitä nyt sitten alas laskuun. Ja katsotaan nyt sitten minkälaiseen ratkaisuun pojat päätyvät, kun mennään tuohon mäkeen. Siinä jo auton tulokulma pitäisi olla mahdollisimman oikea, kun tuonne mennään. Ja pikkuhiljaa, niin kuin nähdään, tarkkaa työtä sinne nyt tehdään ja koko ajan harkitaan, että... Ja tuossa juuri nimenomaan liukastuu tosi helposti, kun tuolta liukkaalta kalliolta putoaa alas. Nyt pitäisi lähteä sitten kääntymään tietysti jo mahdollisimman nopeasti tänne oikealle. Ja ihan tyylipuhdas. Ja oma suoritustaan siellä tekee tällä hetkellä semmoinen vaihe kaksi reikma. Kirsiamo, Outi Saaristo, Toyota Land Cruiser on heillä ajokkina, jolla tällä hetkellä tuolla katsolla 4. Mono moottoriurheiluvarusteet on mukana menossa, kun reikma Kirsiamo on liikkeellä. Ja kaikki monotuotteet, joita löydätte tuosta Orikkerolta, HM-osapuolueen siinä. Ja sieltä löytyy sitten muun muassa nimenomaan homo moottoriurheiluvarusteet ja paljon tuningosaa ja niin edelleen, joten kannattaa käydä tuossa Orikkedolla HM-osa tuon. Ja näistä siinä Kirsiaho korostelee juuri parhaillaan ja hetken kuluttua pitäisi saada se auto jo kääntymään tuonne vasemmalle. Siinä on se ei ole yhtään auto, jos sinä heilut siellä autossa, niin se auto pitää edetä eteenpäin ja ei muuta kuin siinä nyt sitten vaan jyrkkää käännöstä tarkasti ja se tarkkaa työtä siellä näköjään tehdään. Ja siellä on myös sitten nämä kakkospohjusto ja Outi Saaristo tällä hetkellä antaa sitten uimia neuvoja ja mikä se on, että jäämä kun auto kallistuu koko ajan puolelleen. Ja näin sitten siitä muiden välistä tarkasti tullaan. Siitä lähtee siitä yli. Ja on edelleen. Sieltä pikkuhiljaa sillä tulee. Noin, ja siellä tällä hetkellä nyt sitten ollaan jo tilanteessa, että nouseeko vaiko eikö nouse. Ja tällä nousi jo tuolla laidassa nimenomaan on P4 Samuli ja Santtu Suominen Kuksalla, jotka siellä nyt tekevät sitten töitä ja miettivät tällä hetkellä minkälaisia ratkaisuja, että minkälaisiin ratkaisuihin sieltä voitaisiin päätyä, vai tuliko siellä jo maksimus täysin.
ollaan jo suuri. Melkoisen hyvässä jumissa ollaan tällä hetkellä ja nyt siellä varmasti joudutaan miettimään, että minkälaisia ratkaisuja heti käytiin seuraavaksi. Noin, joka nostetaan se vähän takapäätä ylöspäin vuorostaan ja koitetaan hakea pakilla vähän vauhtitilaa sinne mallille. Tää lähdetään nyt käyttämään, mutta ei se jaksa sieltä nousta, koska ei pito riitä nousemiseen, ei millään. Löytyisikö se paikka sitten täältä laidasta. Nyt ollaan jo suurin piirtein poikittain tuolla reitillä. Että on se nyt kumma vai? Milloin mitäkin kulmaa nostetaan ysiallisesti, milloin mistäkin nurkasta ja tehdään koko ajan töitä, jotta homma etenisi. Melkoinen taitolaji täytyy myöntää. Ei tuolla jokainen noiden nappuloiden joukossa kyllä varmasti pärjäisi. Siellä pitää varmasti tasan tarkkaan tietää, mistä nappulasta milloinkin päättää. Mitä nurkkaa lasketaan, mitä nostetaan, minne laitetaan lukkoja ja mitä pyörää jarrutetaan ja mitä kaikkea muuta sieltä ikinä pystyykään tekemään näistä kaikista moninaisista. Yeah.